Ja tytöt auttaa. Pääsee filmiin vielä. Ja uudestaan vielä, Veikko. Vieläkö? Joo. No. Pystytkö roikkuu? Ja saatko siirrettyä jalat tuohon etumaiselle palikalle? Hyvä. Ota toisenkin kerran. Alas, pylly alas, kädet ihan suoraksi. Ja nostat jalat sinne eteen. Ei no niin, siitähän se on. Tää on mukava, me on on. Sitten oota tähän, niin mä otan. Melkein vois. Aika rauhallisesti. Ja Pentti heiluu vähän outoa. Nyt sitten Veikko menet istumaan siihen pallille. Näin. Ja nyt tulet niinku liukumäkeä lapsena alas. Näin. Näin suoraksi. Sinne ylös. Näin pyörii. Itse käännät päätä ja pyörit. Ja nyt sitten sun pitää miettiä, että mikä on paras tapa nousta. Mikä on paras tapa sun nousta? Tämä näin. Tuosta no. Joo. Menet sinne ylös. Ja sitten nyt vähän alempaa, olkapään korkeudella kiinni. Ja sitten siinä vähän nytkytät jaloilla itseäsi noin. Just noin. Ja jos tuntuu, niin sitten voi vaikka nostaa vähän itseänsä ilmaankin sitä pompulla. Painaa samalla käsillä. Hyvä. Kato. Katohan poika, kun se pomppii heppu. Sitten saat lopettaakin välissä. Ja sitten vaan sieltä tikapuita käyttää alas. Siitä vaan. Nyt jalkoja nytkytät siellä. Vai alat ilmaan. Hyvä. Puttaa sitä penkillä. En minä putoa vielä. No niin. Joo. Minähän vielä on penkillä. Älä mene liian lujaa. Ui! Ja toiseen päin. Ja nyt sitten käsiotteet. Muistatko sen käsiotteen? Lyöt niinku päälle. Päältä ja minä pidän alta. No niin. Nyt. Ja nyt polvet koukkuun. Ja sitten... Laskeudut alas. Vähän reunimmalta. No niin, polvet koukkuun. Ja nyt hyppät. Hyvä. Nyt poloviin joustoa. Mahtava, hyvä. No niin, nyt. Hyvä.